No niin, terve kaikille. Tänään olisi vuorossa mankin ketjulaahaimen teko. Eli ainut mitä sä tarvit tähän ketjulaahaimen tekoon on hydrauliputki, popniittikone ja popniittejä. Tosiaan ihan ensimmäiseksi sun tarvii leikata tää hydrauliputkesta oikean mittainen palanen tähän sun swingiin, mihin sä haluut sen. Sitten leikata tää hydrauliputki kahtia. Mä en nyt sitä kuvaa, koska mä oon tehnyt sen jo. Mutta tämmönen siivu pitäisi tulla. Se tulee sitten tähän. Näin. Ja sitten se vedetään popniitä tuolta, tosta ja tuolta kiinni. Ei se nyt vaikeampaa. Mutta mä pistän kameran tuohon jalustalle kuvaan. Ja ruvetaan pistää sitä kiinni tuohon. Tosiaan tää on ihan jostain IKH:lta ostettua hydrauliputkea. Ei oo kaupallisesta yhteistyössä tehty IKH:n kanssa. Pitää nyt sekin sanoa. Mutta tosiaan semmoista saa sieltä. Mut pitää leikata tämmönen siivu. Ja sen jälkeen popniitata se tuohon swingiin kiinni. Palataan kohta asiaan. No niin, tosiaan nyt mä oisin tehnyt pari noita popniittejä. Tosiaan jos ei joku tiedä vielä popniittikoneen niin kun käyttöä tai miten sitä käytetään, niin tosiaan tässä on popniittikone. Tässä on popniitti. Ja tää popniitti laitetaan näin päin tänne koneeseen. Näin, että se menee ihan syvälle tuohon kantaan. Sitten se laitetaan tuohon mihin sen haluaa. Ja sitten vaan painetaan täältä niin kauan, että se katkee tää pää, mikä on tässä näin, tää pitkä pää. Tosiaan mä teen nyt ton loppuun ja mä sitten kuvaan, että miltä se näyttää valmiina. Tosiaan nyt oltais saatu popniitattua tuo levy tuohon kiinni, joten seuraavaksi varmaan mä en tiedä, ehkä vedän tuohon vielä pari, en tiedä vielä. Katsotaan. Mutta siis seuraavaksi pitäisi saada jotenkin tuohon jalkatappiin sitä semmonen samanlainen jotenkin tehtyä. En tiedä vielä, että miten mä sen teen, mutta pakko siellä joku on tehdä, jota eiköhän yritä tehdä. Mä kuvaan sitten, jos mä jonkun saan tehtyä siihen. Tosiaan nyt olisi molemmat laaharit tehty. Päällinen näyttää tolta, se on popniitattu sinne hyvin kiinni. Joo, sitten alle tuli tommonen rulla tai tommonen vähän niinku semmonen rulla. Se on ihan hyvä siellä. Joo. Sitten mä voisin kertoa teille vähän, että mikä mankin nyt niinku lopputilanne on. Tosiaan se on melkein ready. Siihen pitää ilmanputsari vielä laittaa sitten. Toinen ketjun kiristin saada yhdeltä kaverilta. Sitten tosiaan valot toimii. Täällä on tämmönen hieno kytkin. Laitetaan nyt. Tarkennus nyt. Tosiaan tuo on tämmönen hieno kytki. Tossa noin. Ja sitten siellä vaan näin. Niin valot syttyy tuonne noin. Hienoa. Tosiaan jos joku tarvii nyt neuvoa, että miten tää tehdään, niin tosiaan täältä valoita plussat ja miinukset yhteen. Miinukset tänne tuolta tankin alta tänne näin. Ja sen jälkeen plussasta pieni johdin sulakerasiaa ja sulakerasialta taas sitten tänne kytkimelle. Kytkimeltä sitten valoille. Se on siinä. Ja tosiaan. Kaikki toimii niin kuin pitää. Vielä toi penkki pitää tehdä, siihen nyt on äänestetty päällystä, niin siihen nyt on tulossa, toi on vielä vähän konsepti, mutta siihen tulee tommonen päällystä. Mä sen jossain kohtaa teen loppuun. Ja sitten jäähdytys on ready.
sianletkut ja teehaarat ja blää siellä. Ja sitten tuolla. Sitten akku pitää vielä niinku noi tosta startilta ne johdot sinne akulle. Pitää vielä tehdä. Tosiaan. Noi Backwoodin tarrat on hienot. Itse tykkään todella paljon. On tommoset siirtotarrat, Backwood Monkey. Sitten tuolla lukee Backwood Hooligans. Ja sitten penkissä, odottakaa hetki. Penkissä lukee tommonen teksti. Joo. Sitten tosiaan tänään on tiistai, kun mä kuvaan tätä videoa. Mä toivon, että mä saan keskiviikkoon tai torstaina saadaan pihalle. Ja sitten messut on ensi viikon loppuna. Joten kaikki, jotka sinne on tulossa, tulkaa morottaa. Tarroja löytyy. Ja kaikkea, mitä vaan haluatte, yhteiskuvia, blää, kaikki onnistuu. Joten tervetuloa sinne. Liput löytyy tuosta deskistä messukeskuksen sivuilta. Niin saatte sieltä ostettua liput. Joten siellä nähdään. Ei tässä varmaan mitään muuta. Ja sitten teitä on tullut 3000 yhteensä. Meillä on nyt 3010 tilaajaa, kun mä aamulla katoin. Se on aivan huikea määrä. Kiitos kaikille. Mä en ymmärrä, miten teitä niin tulee näin paljon, mutta ja sitten te katottekin näitä videoita, niin se on hyvä tehdä niin lisää videoita. Kiitos kaikille siitä. Kiitos paljon. Ei voi muuta sanoa. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Seuraava video on varmaan samanlainen kuin Kotarista silloin tehtiin se showcase. Niin Mankistakin tulee varmaan semmonen. Niin nähdään varmaan sen parissa. Ja muuten Kotaria ei oo enää. Se lähti uuteen kotiin. Turvallista matkaa sinne. Toivottavasti se joskus vielä näkee, mutta näin. Sitten auto on tulossa. Siitä tulee video. Mä esittelen sen sitten teille jossain kohtaa. Tosiaan messuista vielä vähän sen verran, että mä en oo vielä varma, että minä päivinä mä siellä oon. Mutta mä yritän mahdollisesti olla lauantai ja sunnuntai. Perjantaista mä en yhtään tiedä, että miten se menee. Kun torstaina on ne pyörien vienti sinne ja esillepano. Niin silloin mä vien ne sinne, mutta mä en yhtään tiedä, minä päivänä mä sitten niinku itse oon siellä niinku messuilla. Mutta yritän olla toi lauantai sunnuntai ainakin siellä. Ja mut löytää helpoiten kun etsii Erskan eli Eerods. Meidän Eeron, niin mut löytää siinä samalla. Mä pyörin varmaan sen kanssa siellä ja mulla on niitä tarroja ja kaikkea noita juttuja, niin sillä löytää mut. Ja sitten mitäs mun pitäis muuta sit sanoa? Mä toivon, että mä voittaisin sen nuorin rakentaakin. Mä en yhtään tiedä, minkälaisia pyöriä siellä on. Mutta tää on mun mielestä aika itse rakennettu, kun siinähän on kriteerinä, että itse rakennettu ja tehty pyörä. Niin tää on mun mielestä aika itse rakennettu ja tehty tää pyörä, joten kai se siitä. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Mutta joo. On myös Juhis Racing. Sen kanssa mä varmaan pyörin siellä kanssa. Me ollaan siis samassa koulussa. Juhiksen kanssa tosiaan. Se on kaksoistutkintoluokalla ja mä oon siellä normaalilla luokalla. Mutta molemmat on kumminkin lentokoneasentajia. Niin sen kanssa siellä varmaan pyörin. Ja näin.
Mutta tosiaan mut löytää helpoiten kun etsii Erskan, niin mut löytää helpoiten sillä. Mä oon sen kanssa ja aika varmasti aika monessa paikkaa, niin mut löytää sillä. Ja tosiaan joo. Siellä on aika paljon kaikkea vissiin tänä vuonna. Ainakin mitä mä oon saanut niin kun nyt kuulla, niin siellä on aika paljon kaikkea niin kun eri ikäisille juttuja. Että koko perhe mukaan vaan, niin saadaan perheen pienimmäkin mukaan näihin kaksipyöräishommiin. Ja näin. Tosiaan. Ei siinä varmaan muu.